nauhoituksen. Se on nyt Joo. päällä. Noin. Elikkä meidän tehtävänä oli siis valmistautua esittelemään tässä istunnossa käsitys seuraavista asioista. Ensinnäkin, kuinka työelämälähtöistä ammatillinen koulutus meidän mielestä on näiden selvitysten perusteella, mitä me ollaan tehty tuosta vaikuttavuudesta ja sitten ammattioppilaitosten yhteistyökuvioista. Mä ajattelin tässä kohtaa, että mun mielestä ainakin yhteistyöhön pyritään tosi aktiivisesti. Toisaalta työelämä on tällä hetkellä aikamoisessa murrosvaiheessa parhaillaan ja mä oon vähän miettinyt, että miten tuo koulutus pysyy mukana. Mitäs Rulla ajattelisit ajatuksesta? No mä ajattelen kyllä aika lailla samalla tavalla, että ja ne vaatimukset kasvaa koko ajan enempi sinne yrityspuolelle, mitä mä nyt on seurannut tätä koulutus ja tätä murrosta, mitä nyt tapahtuu. Eli että vastuu aika paljon laitetaan sinne niin kuin yritysten puolelle. Eli meiltä vähennetään kouluttajilta niin koulutuksia ja sitten tuolla niin kuin kun ne on työharjoittelussa ja muussa, niin siellä sitten vastuutetaan näitä yrittäjiä. Ne ei nyt ole ihan älyttömästi sitä asiasta tykännyt, mitä mä tuolta OAJista kuuntelin, kun olin siellä aktiiviset OPE-tapahtumassa Turussa. Okei. Laitetaan nyt Marjalle viesti, että saa puhua. Noin. Kuuluuko sieltä mitään? Joo, elikkä... Joo, hyvä. Elikkä jatkan tästä heidän kertomastaan, eli on ajateltiin, että monilla aloilla, varsinkin ammatillisessa koulutuksessa, valmistuneille lähes suora yhteys niin kuin työpaikoille. Ainakin mitä huomasin itse Kisakallion urheiluopistolla työskennellessäni nyt ensimmäistä kertaa tälle ammatillisessa koulutuksessa, niin oppisopimusopiskelijoillahan toki on se työpaikka valmiina, mutta hirveän paljon tälle saman alueen alueellisissa seuroissa, harrastuspiireissä, kunnan liikuntatoimessa ja tällaisissa työssä oppimisjaksojen aikana sitten tutustutaan siihen itse työhön, joka poikii, kuten minullekin kävi, niin poiki sitten jopa työpaikan. Että on vertailu nyt lähinnä tässä Kisakallion toimintaa. Joo. Yes. Sitten seuraava sivu. Seuraava kysymys. Miten arvioitte kokonaisuutta työelämän näkökulmasta? Onko riittävän monipuolista ja määrällisesti oikein mitoitettua? Onko sisältö ok ja niin edelleen? Mä oon miettinyt sitä, että jos yhteistyöstä puhutaan, niin ongelma on ehkä se, että kaikilla on tällä hetkellä jotenkin kauhean kiire. Opettajille tekisi hyvää päästä pidemmillekin jaksoille työelämää, jotta ne saisi paremmin näppituntumaan kehityksestä ja uusista tuulista, mutta missä välissä opetusta on koko ajan tosi paljon. Ja sitten taas toisaalta ollaanko työelämässä aina valmiita ottamaan opettajia vierihoitoon. Ainakin musta tuntuu, että kun Polankin opettajat kyllä mielellään tulisi meille, mutta sitten pitäisi jotenkin löytää semmoinen yhteinen hetki, että koska olisi niin hyvä hetki, että ne voisi meille tulla, että meillä olisi aikaa ottaa ne vastaan ja toisaalta, että niille ei olisi itsellä silloin koulutusta, kun ne tulee. Mun mielestä tässä on aika paljon haastetta. Mitäs mieltä Rulla oot? Mä oon vahvasti sitä mieltä, että opettajien pitäisi päästä sinne työelämään mukaan jollekin jaksolle. Mutta se on tosi paljon kiinni, niin se on alakohtaista aika paljon, että pääset vai et. Ja tosiaankin, jos mä mietin meidänkin niin kouluttajia, niin siellä saattaa olla sille, että ne on ollut 25 vuotta tuolla kouluttamassa tuolla AMI-edussa, ja ne ei koskaan ollut missään niin työelämälähtöisessä niin harjoittelupaikassa tai katsomassa, että minkälaista se työelämä on, että se vähän harmittaa sille.
Mä oon sitä mieltä, että niiden kouluttajien ja opettajien pitäisi saada semmoinen tietty substanssi kohdalleen, että sitten taas olisi helpompi kouluttaa niitä opiskelijoita siihen työelämälähteiseen tai siihen, että ne osaisi kouluttaa sille alalle hyviä työntekijöitä siellä koulussa. Just näin, eli pitäisi olla vähän aktiivisemmin mukana. Kyllä. Laitetaan Marialle. Seuraava puheenvuoro. Oho. No niin, huomaatko se siellä? Joo. No niin. Puhunko? Joo. Joo, kyllä. Eli se, mitä tuossa tutkin tämän koulutusyhteistyö- ja sidosryhmien ja tällaisten kanssa nyt sitten näitä tehtäviä tehdessä, niin tuli tutustuttua enemmänkin sitten näihin koulutuspaikan tai tämän opetusharjoittelupaikan sidosryhmiin, mitä oli ihan hurja määrä ja erilaisten työelämätahojen kanssa. Sitä niin kuin, myöskin tämä kansainvälinen näkökulma oli siinä mukana. Eli heillä on paljon Jyväskylän yliopiston kanssa tekevät, liikuntatieteellisen tiedekunnan kanssa tekevät yhteistyötä ja näin. Siellä oli ihan sitten tässä merkitty siellä Kisakallion urheiluopistolla, niin olivat todenneet, että se suurin haaste heillä on se, että ei ole niin kuin selkeästi koulutettu sitä jotakin tahoa, joka olisi sieltä urheiluopistolta sitten selkeästi niin kuin yhteistyössä näiden työelämätahojen kanssa. Niin vastuuhenkilöiden kouluttaminen ja syvällisempi perehtyminen aiheeseen. Silloin olisi ehkä selkeämpää, silloin olisi, no ehkä tuolla kehittämisideoista sitten palataan vielä sinne, mutta että olisi sellainen selkeä väylä tai selkeästi nimetyt henkilöt, jotka pystyisivät sitten sitä tietoa jakamaan ja viemään eteenpäin. Niin siellä harjoitusoppilaitoksessa, sieltä kaikille sidosryhmille, työelämään, mutta myöskin opiskelijoille. Tämän tyyppistä tuli sitten todettua. Kiitoksia. Okei, hyviä kommentteja. Seuraava sivu sitten. Eiku hetkinen, toi. Eiku joko me tää käytiin? Joo. Tässä. Miten arvioitte kokonaisuutta aluevaikuttavuusnäkökulmasta? Mikä merkitys aluekehityksen kannalta? No mä en pysty tuon Polankin puolesta kauheasti sanomaan, kun se on yksi ainoa oppilaitos koko Suomessa, niin sille ei ole kovinkaan varmaan aluevaikuttavuusnäkökulma, tai ehkä se on vaikuttavaa Tampereelle, että siellä se oppilaitos voi olla, että se on siinä mielessä ok. Mutta varmaan niin kuin pienemmillä paikkakunnilla voi olla hyvinkin merkittävää, että siellä on ammatillista koulutusta kyseisellä paikkakunnalla. Et pienet yritykset varmaan hyötyy paljonkin näistä oppilaitosten tarjoamista palveluista. Mitä mieltä Rulla olet? No mä just mietin sitä, että me AMI-eduna tarjotaan pienemmillekin paikkakunnille koulutusta, eli ollaan alueen valtaajia välilläkin, että ihan Ouluakin myöten ollaan kouluteltu ja tehdään yhteistyötä aika paljon niin niin kuin, vaikka pienempien aikuiskoulutuskeskusten kanssa, kun meillä on sitten taas monipuolisemmat, niin kuin, meillä on aika laaja skaala niitä koulutuksia. Että ehkä sillä tavalla, että mä en ihan tähän hirveästi perehtynyt, kun mä oon niin paljon siellä yrityspuolella, niin tämä on mulle ehkä vähän hankala kysymys. Okei, laitetaan Marialle. No, käytän tässä nyt sitten tosiaan harjoitteluoppilaitosta, niin taas yllättäen tässä tekstissä pohjana ja pohdintana, mutta eli harjoitusoppilaitos edelleenkin, puhutaan Kisakallion urheiluopistosta, hyvä
yksi esimerkki siis. Uskoisin, että monet urheiluopistot, se mitä itsellä on kokemusta, niin on Pyynikiltä eli Tampereen Varala urheiluopistosta ja sitten on Eerikkilästä, jonkun verran Vuokatin urheiluopistosta ja tietysti mistä itse on valmistunut tai opiskellut jonkun aikaa, niin on Vierumeen urheiluopisto. Aika paljon samantyyppisesti. Sanotaan, että Vierumäki on ollut Suomen johtavin koulutuskeskus niin kuin liikunnan ohjauksen ja valmennuksen puolelta, mutta kyllä niiden niin kuin tämmöinen aluevaikuttavuusarvo on aika hurja. Ja nyt jos puhutaan tällaista pienemmästä paikkakunnasta, kuten Lohja, missä tämä Kisakallio urheiluopisto sijaitsee, niin se on hyvä esimerkki tällaisesta, miten iso aluevaikuttavuus ja aluevaltaus tämä koko niiden toiminta on siellä. Voidaan puhua niin kuin tämän aluevaikuttavuuden nimissä myöskin siitä, että niillä on siis hyvinvointipalveluja, niillä on matkailupalveluja, eli siihen on yhdistetty niin suurta hommaa pyöritetään sen urheiluopiston ympärillä, että sen aluevaikuttavuus on tosi suuri. Ja samoin sitten nämä Lohjan erilaiset seurat. Muistan, koska mähän itse aloitin siellä opinnot vuonna 2000, ensimmäistä liikunnan opintoni koskaan, niin jo silloin tehtiin seurojen kanssa yhteistyötä. Ja nythän se on sitten, siellä on kehittynyt kaiken maailman valmennuskeskukset ja tällaiset tänä päivänä. Eli lähiympäristö ja vähän kauempaakin on kyllä hyvin mukana tässä hommassa. Olen puhunut. Joo, toi on varmasti totta, että tuo Kisakallio erityisesti niin on varmaan aika monen aluevaikuttaja, kun katselin niitä yhteistyöverkostoja, mitä siellä oli, niin se vaikuttaa ihan hirveän paljon sen lähiympäristön urheiluelämään monessakin eri mielessä, monellakin eri taholla. No sitten oli vielä tämmöinen kysymys, että yllättikö jokin teidät prosessin aikana? Mulle oli yllätys se, että mä oon kanssa miettinyt ihan samaa, kun tuo Mariakin tuossa viittasi vähän tuohon, että työelämän päässä toimiville ohjaajille pitäisi olla tarjolla koulutusta. Ja nyt se tuli esille tuolla, kun luettiin siihen tenttiin, niin jossakin niistä linkeistä, mitä lueskeltiin, niin siellä oli tästä, että sitä pitäisi kehittää, että sitä on olemassa, mutta pitäisi kehittää edelleen. Mä oon kyllä ihan samaa mieltä. Että mulla oli ylipäätään yllätys, että sellaista koulutusta edes on tarjolla. Minkälaista rullalla mielessä? No mut yllätti prosessissa se, että jotenkin, ainakin jos mä puhun nyt omasta työpaikasta, niin ei siellä aikaa niin kuin tämmöiseen niin kuin mihinkään. Me tehdään vaan niin kuin niskalimassa koulutustyötä ja ei ole sellaista koordinaattoria meillä, että joka huolehtisi tämmöisestä asiasta. Se on niin kuin harmi. Ja mä oon itse, kun mä oon tullut niin kuin yrittäjänä tonne, niin, ja mä oon ollut aika paljon työelämässä mukana, niin mä näen sen niin äärettömän selvästi tämmöisenkin asian, että ei ole niin kauhean työelämälähtöistä aina. Että onneksi ne opiskelijat, joita minäkin kouluttelen, niin on sitten niin kuin harjoittelemassa harjoittelujaksolla. Mutta niin kuin huonosti me kouluttajat ollaan sitten niin kuin ajan tasalla ihan siellä, mitä siellä oikeasti siellä täsmäelämässä tai siellä työelämässä tapahtuu. Okei. Mä jotenkin kuvittelin, että te olisitte paljon enemmänkin niin kuin tavallaan mukana. Niin, mutta siis joku ohjaava opettaja käy moikkaamassa niitä siellä harjoitteluaikana, mutta me ei niinku itse tavallaan niinku, ei tietenkin ole niitä työelämäjärjestöjä, niin ollaan niinku aika pihalla siitä työelämästä. Joo. Annetaanpas Marialle. Joo. Eli määrä yllätti minut. Tiesin, että yhteistyötahot ja tällaista on hyvinkin laajat täällä oppilaitoksessa, mutta sitten kun rupesi oikein tutkimaan ja tonkimaan sitä asiaa enemmänkin, niin musta tuntui, että se kasvoi. Ja se ei ehkä niinku, mä luulen, että se tulee kasvamaan ja jatkaa kehitystänsä koko aika. Nyt varsinkin, kun oli tämä kansainvälinen koripalloliitto oli tehnyt tämmöisen yhteistyöprojektin
projektin ja että lähdetään niin kuin viemään vielä lisää eri maihin, että yhdistetään sitä opetuskulttuuria. Niin mutta olen yllättynyt siis siitä määrästä, mitä se lopulta oli tässä minun tutkiessani sitä, että kyllähän tämmöinen, niin kuin, mihin yhdistetään matkailu ja hyvinvointi ja liikunta ja sitten on kaiken maailman ASLAK-kuntoutukset ja on työhyvinvointipäiviä ja on leirikoulut ja on kaikkea, että hirveän paljon järjestetään. Mutta joka tapauksessa, että kun niitä alkoi paperille laittamaan, niin musta tuntuu, että mä aion siis jatkaa tätä työstöä, mutta tuntuu, että sieltä jäi myöskin jotakin, vielä kiven taakse. Aion etsiä ne loputkin. Kiitos. Hyvä. Siis vaikuttaa siltä, että taas sitten toi Kisakalli on kauhean aktiivinen tuossa yhteistyössä. Mennään sitten tuohon viimeiseen. Minkälaisia kehittämisideoita meillä on tästä ajatuksesta? No ainakin tuo ajatus, että jokaisen oppilaitoksen se nimettäisiin selkeästi ainakin pari henkilöä, jotka vastaa kokonaan työelämäyhteistyöstä. Että silloin olisi helpompaa kouluttaa tiettyjä ihmisiä, jotka voi jakaa tietoutta taas eteenpäin eri tahoille. Tätä täällä on muuten alun perin Marian ajatus, mutta tämä on kyllä aika samanlainen ajatus kuin mitä mullakin oli. Mitäs Rulla sä oot mieltä? No samoin, tuo on ihan kuin minun kirjoittama. No niin, mä sen takia mä ajattelinkin, että onko tämä sun vai Marian kirjoittama? Joo, ihan niin kuin, ehdottomasti olen samaa mieltä, että pitäisi tämmöinen vastaava olla. Muuten se jää helposti tekemättä se asia. Ja siitä ei ota kukaan vastuuta. Se vastuu on niin kuin vähän niin kuin meillä kaikilla, mutta kun meillä kaikilla on niin paljon tekemistä, niin sitten se ei tule niin kuin hoidettua. Joo. Ja sitten mä ajattelin kanssa, että tosiaan olisi hyvä, että sieltä työpaikoilta saataisiin koulutettua niin kuin sellaisia yhteyshenkilöitä, jotka on sitten taas yhteydessä sinne koululle päin, että sitten niitä työelämäohjaajia, että niilläkin olisi niin kuin selvät sävelet, että mitä ne ohjaa siellä työpaikoilla. Että meillä on muutama sellainen ihminen niin kuin Labrassa, jotka on niin kuin tottuneet ohjaamaan noita työelämäopiskelijoita, ja niillä on ihan selvät sävelet, mitä ne tekee, ja se on mun mielestä hirveän hyvä juttu. Mutta mä muistan, että mä oon joutunut itse joskus ohjaamaan yhtä ammattikoulussa, niin mä olin ihan hukassa sen kanssa, että mitä mun pitää tehdä. Mutta joo. Minä olen taas ohjannut joskus, kun mä olin hoitajatyössä, niin meillä oli niin lähihoitajaopiskelijoita ja sairaanhoitajaopiskelijoita niin harjoittelussa, niin niiden ohjaaja mä olen ollut ihan niin kuin, siis koko sen harjoitteluajan. Se oli ihan kiva. Tykkäsin ihan hirveästi. No niin. Annetaan vielä Marialle puheenvuoro. Noin. Joo, eli että näitä resursseja kun koko aika pienennetään ja tiukennetaan ja paljon työyhteisöissä pohditaan sitä, että kun meillä ei ole sitä ja meillä ei ole tätä ja se on ihan täys totuus, että ei ole eikä varmaan tulekaan, mutta miten saataisiin, mä lähdin niin kuin tarkastelemaan siitä, tai me lähdimme siitä näkökulmasta, että miten saataisiin opettajia motivoitua siihen, että ne ottaisi vielä jonkunasteisesti itselleen lisätyötä siihen, että niitä keinoja varmaan voi pitkälle niin kuin miettiä, että mitkä olisi sitten sellaisia, mitkä palvelisi sitten ehkä sitä opettajan omaa myöskin mielenkiintoa ja tällaista. Osa opettajista mä oon huomannut, että on äärimmäisen kiinnostuneita lähtemään moniin työryhmiin. Itse on aina siellä ensimmäisenä ollut lähestulkoon huutelemassa, että olen kiinnostunut siitä ja tästä ja tosta. Mutta ehkä silleen, että vielä jotenkin avoimemmin keskustelua siitä, että kuka jakaa tai että kuka ottaisi minkäkin. Että mitkä on niin kuin ihmisten mielenkiinnon kohteita, jolloin voitaisiin miettiä sitten erilaisten vastuualueiden jakamista niiden mukaisesti. En tiedä, mutta näin kuitenkin aika selkeä mun mielestä oli kuitenkin tältä Kisakallion urheiluopistolta tämä toteamus ja se viesti, että siellä tarvitaan jakaa selkeämmin sitä työnjakoa, tehdä sen mukaisesti, miten
että vaatimustaso nousee koko ajan ja millä saadaan, niin kuin mitä aikaisemmin puhuttiin, sitä työelämälähtöisyyttä vastattua siihen paremmin. Kiitos. Hyviä kommentteja. Toi vähän tavallaan liittyy tuohon kiireeseen toikin, että millä saisi niin kuin motivoitua näitä opettajia ottamaan vielä, tai meitä opettajia ottamaan vielä lisää tehtäviä itselleen. Mutta oltaisiko me tyytyväisiä nyt näihin vastauksiin? Tässä oli nyt kaikki kysymykset, mitä käytiin läpi. Tässä oli siis karambolat vastaukset tässä ja nyt mä taidan sulkea tämän nauhoituksen tässä kohtaa. Selvä.